Kyllä on lämmin päivä. Tai lämmin ilta oikeastaan. Joo. No nyt selvisi isän tilanteesta nyt vähän enemmän. Nyt se soitti tuossa, mitähän olisi 4 seutujaa ollut. 4 jälkeen vähän. Heti aamusella 9 aikaan, kun se meni, niin heti on leikanneet. Ja nyt oli tuolla sillä selkäydin puudutuksella. Otteli sen puudutuksen haihtumista sinne, kun tuntuu, että varpaat rupeaa jo toimimaan. Eli se on leikattu on nyt. Ilmeisesti jo tänä iltana tullut tuo fysioterapeutti. Että semmonen. Mutta nythän se vasta alkaa se. Se on se leikkaukset, että olisikohan parisin tuntia mennä kaikki ne valmisteluin. Sen aamupäivän mennä siinä hommassa. En tiedä sitten, jotta milloin se sitten. No tänään ei ainakaan ei tule, ennenkä nyt on jo ilta alkaa olla, niin tänään ei ainakaan tule pois. Eikä tiedä huomisesta, että mitenkin jos takapakkia tullut, niin eihän se sittenpä. Sitten se parempi sillä sairaalassa ollakin on, jos ottaa tulloon. Niin Mutta semmoinen. Mutta ainakin se nyt on. Ja hyvin se on ihan, tuntuu olevan ihan niin kuin ennenkin, ihan pirteänä tuntuu olevan. Mutta ei sinne mitään. Mutta katsotaan, eihän sitä, että nythän se vasta alkaa se työ, kun leikkaus on tehty. Ja tullut kaikkea tulupariskiä, vertulupariskiä ja kaikkea on siinä noissa leikkauksissa. Niin Mutta nyt on ainakin se on, että nyt on ainakin se tehty on se homma. Mutta nythän se varsinainen työ alkaa sitten, kun se on se kuntoutumiset ja muut. Mutta heti ilmeisesti jo tänä iltana tullut fysioterapeutti. Rullaamaan. Ne alkaa kuntouttaa sitä heti, jotta ei kun vaan taipaleille. Muuan reissumies. Joo. Mutta eipä siinä semmoinen. Tämä on vähän helpotti, kun kuulette. Koko päivän mennettä ei kunnon mitään. Mitähän teillä on käynyt. Eipä siinä. No nyt tiedät. Joo, tuossa hernepellon illan iloksi kylvin. Kiitoksia kaikille tsemppiviesteistä tuosta tuohon isän tilanteeseen leikkauksen riittää. On tämä ollut semmonen syön kylmänä otto, mitä sitä kuuluu. Katsotaan. Tilanne on tämä nyt tällä hetkellä. Ja Marskikin on tiellä. Marskikin on tiellä. Kisänkin.